Jees, Pekka Koskela ja Ari Mannio. Puhutaan monipuolisesta harjoittelusta, eli Ari, sut tunnetaan tietenkin keihää heittäjänä, mutta myöskin amatööritasolla jääkiekkoilijana, niin miten tuo jääkiekko on päätynyt sun treeniohjelmaan? No sanotaan näin, että aluksi oli, että keihää heitto päättyi tuohon jääkiekko-ohjelmaan, että jääkiekko oli oikeastaan 17-vuotias ihan päälaji. Ja sen jälkeen tuli keihää heitto, niin kuin se ohitti oikeastaan. Sen jälkeen aloin sitten heittämään keihästä. Okei, tuntui, että olet lahjakkaampi keihäheitossa kuin jääkiekossa, niin päätit valita sitten sen lajin vai? No en nyt sano silleen, että se ehkä se oli mielekkäämpää, kun se oli yksilölaji, niin kaikki olikin itestä. Joo. No entä Pekka, sulla on toi oheisharjoittelulla löytyy pyöräilyä esimerkiksi, jossa sä oot muun muassa ottanut SM-mitaleitakin ja näin, niin ja se on sulla vahva elementti kesätreeneissä, niin miksi pyöräily? No pyöräily on sen takia siellä mukana oleellisena harjoitusmuotona, koska se on niin samantyyppinen laji kuin pikaluistelukin, että samat lihasryhmät ja jopa asento on vähän samanlainen, että siellä pystytään menemään niin kuin siihen lajin omaiseen pitkäkestoiseen suoritukseen ja aerobiseen palauttavaan niin kuin harjoitteluun kiinni siinä asennossa ja lajinomaisuudessa, että oikeastaan siellä on pyöräily on siinä mielessä tärkeintä ja paljon tietysti muitakin lajeja. No mitäs Ari, millä tavalla jääkiekko tukee keihäheittoa, että onko siinä fyysisiä apuja tuovia elementtejä vai voiko se myöskin olla henkistä? No kyllähän se tuossa talviharjoittelussa niin se toimii hyvänä peruskuntoharjoitteluna ihan ja totta kai se on välillä mukava harjoitella niin kuin muiden kanssa, ettei se ole pelkästään sitä yksin puurtamista. Se tuo semmoista hyvää henkistäkin voimavaraa vähän tämän talven harjoittelun. Joo. Te molemmat treenaatte monipuolisesti, mutta onko teillä jotain heikkouksia fyysisesti esimerkiksi? Sano Ari, sä vaikka ensimmäinen. No ainahan liian. Ei ole tarpeeksi voimaa tai tarpeeksi nopeaa. Aina niitä pitää pikkuhiljaa kehittää. Ja kun ajahan ei liikaa vuodessa, niin se, jos yrittää vuodessa liikaa, niin se tulee loukkaantumisia helposti. Pikkuhiljaa. No tässä olisi hyvä paikka pienen cross-talkiin, niin mitä ideoita Pekalla olisi, nopeus ja voima on tietenkin sun vahvuuksia, niin mitä sä voisit Arille opettaa? No mun vahvuuksia ihan yhtä lailla kuin keihäheittäjänkin vahvuuksia, että se on ihan selvä, että maltti on valttia siinä voimahankinnassa ja nopeuden hankinnassa, että se on niinku se periaate, että pitää olla tarpeeksi aikaa voimahankintaa ja sitten siihen niin kuin vähän niin kuin jalostamiseen, että siitä tulee semmoista nopeata toimintaa ja se kaikki toimii synkissä, että ehkä semmoinen lihastasapaino ja semmoinen monesti jää, kun keskitytään semmoiseen, miten se nyt sanoisi, lajinomaiseen voimahankintaan liikaa ja se onkin se avainasia ehkä mun mielestä, että pitäisi niin kuin yleisesti hankkia voimaa ihan niin kuin vastalihasta puolellekin ja sieltä niin kuin sitten saa sen homman pakettiin. Sähän Pekka voitit aika näytöstyyliin jopa ratapyöräilystä itsellesi SM-kultaa, niin onko sä miettinyt lajin vaihtoa? Joo, mä tos miettinyt, että pitäisi vähän käydä koittamassa oikein parketilla tuolla ulkomailla, että paljonko se liikkuu sitten. Että se on semmoinen omalaatuinen haave 30-vuotiaalla urheilijalla koittaa sitä, mutta en mä nyt tiedä, ei sen varaa oikein voi laskea mitään. Että mutta ne on sellaisia kivoja mausteita, mitkä mun mielestä urheilijan pitää niinku hakea sieltä, että jos 15 vuotta tekee jotain niinku lähes päivittäin ympäri vuoden ammatikseen, niin kyllähän kaikki haluaa siihen vähän semmoista pientä maustetta lisää. Mutta saa nähdä mitä radalla keksitään sitten. Jos Ari on nuorista pitäen jo harrastanut jääkiekkoa, niin oliko sulla Pekka jotain muita lajeja siinä mukana kuin pikaluistelu nuorempana? No joo, siinä oli jääkiekko yhtä lailla oikein nuorena. Ja kyllähän mä nyt tietysti kävin Pohjanmaalla koittamassa painit ja pesäpallot ja jalkapallo yhtä lailla. Mulla oli lentopallo harrastus tai vähän niin kuin uran tynkää siinä jossain vaiheessa 16-vuotiaana, että
mä olin ihan tota niin kahden vaiheella, että kumpaan sitten päädyn, että meidän lentopallon joukkue vähän hajosi niin kuin ei urheilullisista syistä silloin ja tota niin, valinta sinänsä oli sitten helppo, koska luistelussa pärjäs aika hyvin siihen aikaan, niin se tietysti ohjasi sitä valintaa siihen suuntaan. Monesti puhutaan, että lasten kannattaisi harrastaa monipuolisesti liikuntaa ja te varmasti pystytte sen puolesta puhumaan, niin kertokaa ne vanhemmille, että minkä takia lasta kannattaisi viedä useampaankin harrastukseen siinä nuorempana. Aloita vaikka Ari. No ainakin omasta puolesta voin sanoa, että lapsena tuli kuitenkin monta lajia kokeiltua, niin tänä päivänä vaikka ehdittu raaka laji onkin, niin ei tullut loukkaantumisia hirveästi. Että se ei ole ihan semmoista yksipuolista harjoittelua ollut nuoresta asti. Niin se pitäisi jatkoa mahdollisimman pitkälle semmoinen monipuolinen harjoittelu. Ja totta kai sitten kun ikää tulee, niin pitää erikoistua, jos haluaa päästä huipulle jossain lajissa. Niin se on varmasti ollut aika iso avain mulle, että pysynyt terveenä, niin ollut monipuolista siinä nuoruudessa jo tuolla. Entä Pekka? Joo, mä näen sen sillä tavalla, että kasvava urheilija tai nuori, niin tarvii silloin ne tietyt semmoiset vyöhykeajat siellä. Niillä on varmaan joku parempikin nimitys. Eli mihin aikaan oppii ne tietyt asiat kaikista helpoiten. Ja siellä on niinku koordinaatiohommat ja kun tulee pituutta, pojillakin vuodessa saattaa tulla yli 10 senttiä, jopa 20 senttiä. Niin siinä samaan aikaan pitäisi tehdä kaikenlaista semmoista niinku monipuolista liikkumista, että sinne tulee sitä ärsykettä ihan monella tavalla. Eli on sitä niinku kestävyys ja tota taito, nopeusärsykettä ja voima, vähän sitä voimahankintaakin siellä. Että se on ehkä, saattaa tuntua erikoiselta, mutta mä luulen, että se on se nopein tie urheilijaksi, ammattiurheilijaksi, lajista riippumatta, kun harrastaa juniori-iässä monipuolisesti kaikkea.